voittolakoskilpailu on alkamassa. Roman Starchenko ilman muuta yksi ehdottomista laukoista aloittaa tämän kamppailun. Ja Rob Sepp siis Saksan maalilla. Starchenko vastaan Sepp. Itseluottavainen oli ainakin ilme. Laukaus epäonnistui siten, että Sepp sen torjuu. Roman Starchenko olisi ollut varmaan se todennäköisin maalintekijä molemmista joukkueista, jos joku olisi pitänyt valita, mutta ei niin ei. Vähän ottaa mailan lapaan tuo veto ja siitä sitten patjoin kimmoten. Aleksandr Bartta laukomaan Saksan ensimmäistä laukausta. Vitali Jeremejev häntä vastassa. Ja hieno maali. Aleksandr Bartan pikkuveivit. Sieltä lähtee sittenkin laukaus ja suoraan maalikattoon. Saksa johtaa 1-0 ensimmäisten laukojen jälkeen. Tuosta noin loistava laukaus ja Jeremejev on painanut jään pintaan. Kun on Nikolai Antropovin vuoro yrittää Sepin ohitusta. Antropov ja eikä onnistu Sepia ohittamaan. Ei vieläkään maalia Kazakstanille. Joten nyt Saksalla ensimmäinen paikka lyödä se ylimääräinen piste plakkariin. Ja laukojena Tobias Rieder. Ei mitenkään valtavan näkyvässä roolissa ottelun aikana. Muutamia hyviä vaihtoja. Rieder vastaan Jeremejev. Nyt pitäisi koppi ottaa. Ei maalia. Ottiko siitä kimmokkeen vai menikö suoraan ohi? Taitaa osua Jeremejeviä kilpikäteen, vaikka vähän ehkä myöhässä tuo refleksitorjuntaa tulee, niin peitti silti. Nyt olisi tehtävä. Dimitri Upper laukojena Kazakstanilta. Upper vastaan Sepp ja upottaa. Ja sehän innoittaa tämän hallin suorastaan huutomyrskyyn. 1-1, mutta Saksalla nyt viimeinen laukoja. Tästä maali, voitto kotiin. Thomas Oppenheimer, taitava hyökkääjä, laukomaan tätä mahdollisesti ratkaisevaa vetoa. Oppenheimer ja lurittaa kiekon maaliin. Saksa juhlii voittoa, ei mitenkään yltiö riehakkaasti, mutta tuuletukset ovat ansaittuja. Ehkä joku ei ollut täysin perillä siitä, että mikä veto se nyt olikaan se ratkaiseva veto. Mutta näin Saksa voittolaukauskilpailun jälkeen vie kamppailun ja vie sen maaliin 2-1 ja näin aloittaa turnauksen vähän yskähdellen, mutta voitolla kuitenkin Kazakstanille plakkariin tästä piste varsinaisen peliajan tasapelistä. Näin on päivä saatu liikkeelle. Saksa voittaa Kazakstanin voittolaukauskilpailun jälkeen maaliin 2-1.